Mä sanon, kun alat kuvaamaan. No minä alan kuvaamaan heti, kun sä... Saa virvelin käteen. Niin. Tähän kuvaa jo. Ei kuvaa, kun se on pausa. No niin, tuossa. Rupea kelaamaan. Ja sitten vapaa poikittain, kun se kala iskee siihen. Taisi irrot, joo. Joo, ei mitään. Hei, elä. Eikä karannut, kun se tulee tänne päin. Tulee tänne päin. Ja nyt kato, uitat sitä tähän päin. Nyt pidät sen siinä. Hyvä. Ei siima suoraan sitä kalaa kohti. Ei suoraan kalaa kohti. Mä tulen tänne ottamaan sen kyytiin. Yritä uittaa se tänne. Joo. No toivottavasti ei pääse irti. Hei, en oo saanut vielä. No nyt se on täällä. No.